Tervetuloa kuuntelemaan podcastini Elämä tämän päivän jälkeen 3. jaksoa. Minä ja minä. Viimeiset 2 viikkoa olivat lääketieteellisessä mielessä hyvin kiireisiä ja täynnä monenlaisia käyntejä, tapaamisia ja vastaanottoja. Onneksi pysyin itse aikataulujen ja logistiikan pyörtessä kartalla siitä, minne ja milloin minun piti seuraavaksi ilmestyä. Sen lisäksi, että minun piti mennä paikalle, minun täytyi myös noudattaa tiettyjä ohjeita siitä, miten minun tuli valmistautua tiettyihin tutkimuksiin. Kaikki sujuu erinomaisen koordinoidusti ja uskomattoman nopeasti. Syöpädiagnoosin sain 13. kesäkuuta ja 21. kesäkuuta mennessä kaikki mahdolliset tutkimukset oli tehty. Ensimmäisten tutkimusten ja tulosten jälkeen seurasi yhtäkkiä hetken hiljaisuus. Edessä oli juhannus. Ja päätin viettää kesän suurinta juhlaa upeassa paikassa sijaitsevalla mökillä järven rannalla, johon olin saanut kutsun. Se antoi minulle mahdollisuuden viettää aikaa joidenkin perheenjäsenteni kanssa ja samalla olla hetken myös yksin, jotta voisin tarkastella tilannetta hieman ulkopuolisen silmin. En tiedä, oliko tämä minun kohdallani mitenkään erityisen yllättävää, mutta huomasin, etteivät ajatukseni pyörineet jatkuvasti diagnoosin ympärillä. Jo ajatus mökille lähtemisestä oli etukäteen ihana ja odotin kovasti, milloin pääsisin vihdoin maalle. Tuntui, että loma alkoi jo sillä hetkellä, kun istuimme autoon ja lähtimme matkaan. Muistan, kuinka lapsena rakastin kesälomia kesämökillä lähellä Tallinnaa ja retkiä luontoon vanhempieni ja lähes 3 vuotta vanhemman veljeni kanssa. Sisälläni elää yhä luonnon lapsi, joka rakastaa avaruutta, peltoja, aurinkoa, vesistöä ja ennen kaikkea merta. Nyt olin jälleen matkalla maalle ja katselin kiinnostuneena ikkunasta muuttuvaa maisemaa, kuinka kaupunkimaisema vaihtui rauhalliseen metsien ja peltojen harmoniaan. Mökki sijaitsi suurten puiden keskellä kauniin järven rannalla. Hengitin syvään, raikasta ilmaa ja olin yksinkertaisesti onnellinen. Kävelin laiturille ja annoin rauhan virrata hitaasti lävitseni. Koska minulla ei sillä hetkellä ollut mitään kieltoa tehdä tavallisia asioita, menin uimaan. En koskaan jättäisi tällaista mahdollisuutta käyttämättä. Voisin uida järvessä loputtomasti, katsella sileää vetenpintaa, kelloa silmät kiinni, kasvot kohti aurinkoa ja unohtaa kaiken, mikä jäi arjen taakse. Tiesin, että juhannuksen jälkeen 28. kesäkuuta saisin lääkäriltä puhelun, jossa selviäisi, miten hoitoni jatkuisi. Mökillä vietetyn ajan ajaksi jättin nämä ajatukset odottamaan oikeaa hetkeä. Olisi ollut turha käyttää järven rannalla vietettyä ihanaa aikaa murehtimiseen asioista, jotka olivat jo tapahtuneet. Vaikka voisinkin palata ajassa taaksepäin, en ilmeisesti voisi enkä osaisi,
tehdä mitään niin eri tavalla, että olisin välttynyt tältä yllätykseltä. Jos jotain, niin ehkä vain suhtautuisin elämän haasteisiin hieman rauhallisemmin. Olen alkanut ymmärtää yhä paremmin, että jatkuva kiire ja liiallinen huolehtiminen kuluttavat sekä itseämme että ympärillämme olevia ihmisiä enemmän kuin huomammekaan. Loppujen lopuksi asioita, jotka muuttavat elämämme radikaalisti ja välittömästi, on loppujen lopuksi melko vähän. Kun juhannus oli vietetty ja oli aika palata arjen rutiineihin, olin levännyt sekä fyysisesti että henkisesti. Mieleni oli rauhallinen ja olin täysin valmis jatkamaan siitä, mihin viikko sitten jäin. Silloin en tietenkään tiennyt, kuinka pitkä matka tulisi olemaan, mutta emme useimmiten tiedä sitä muutenkaan. Teemme suunnitelmia ja työskentelemme tavoitteitemme eteen, mutta aina voi ja yleensä tuleekin muutoksia. Mitä rauhallisemmin suhtautumme näihin odottamattomiin muutoksiin, sitä helpompi on jatkaa eteenpäin ja saavuttaa tavoitteemme. Elämä on yksi suuri odotus, täynnä yllätyksiä. Tässä ovat minun ajatukseni, eikä kenenkään muun tarvitse olla ihan samaa mieltä kanssani. Aika kului tasaisesti ja minä sen mukaan. Minulla ei ollut kiire minnekään, eikä minulla ollut aikomustakaan juosta ajan etellä. Jokainen asia tapahtui omalla ajallaan. Niinhän se on. Kaikki tapahtui juuri oikealla hetkellä, vaikka emme useimmiten ymmärräkään sitä silloin. Ymmärrys tulee usein vasta myöhemmin, tai sitten ei tule ollenkaan, mutta kaikki tapahtuu aina jostain syystä. Uskon, että sairaudet ovat merkki jostain, mitä keho yrittää meille sinnikkäästi kertoa. Jos jätämme nämä viestit huomiotta, lopulta eteemme ilmestyy valtava stop-merkki, joka pakottaa meidät pysäyttämään. Minulle oli nyt tullut selvä viesti. Minulla ei ollut hetken asiaa moottoritiellä. Se ei tietenkään tarkoittanut, etten voisi edetä, mutta minun täytyy kulkea rauhallisemmassa tahdissa ja ennalta määrättyä reittiä pitkin. 26. kesäkuuta sain odotetun puhelun lääkäriltä ja parin viikon spurtti sekä lyhyt odotus saivat hyvin selkeät rajat. Leikkaus oli suunniteltu 7. elokuuta Helsingissä Meilahten sairaalassa. Hyvä uutinen oli se, että ennen leikkausta ei tarvinnut tehdä sytostaatti eikä sätehoitoa, koska kasvain oli paikassa, josta se voitiin poistaa, eikä etäpesäkkeitä ollut havaittavissa missään. Hyviä uutisia, sanoin minä. Kiitos kun kuuntelit ja tervetuloa kuuntelemaan myös seuraava jaksoa.